ja siitä, mitä me on saatu yleisö nauttia sitä sinun esityksestä. Ja mä muistan ensimmäisen kerran, kun sinut näin tansseissa, kaveri oli häät nuijamiehillä. Joo. Sä laudut häävalssista, ei ollut tilattu etukäteen ollenkaan. Oi että. Kaikki ne muistot säilyy, eikö niin? Ja kiitoksia paljon, kiitoksia. Kiitos. Se on meitä yhteen. Me ollaan. Voi, kiitos. Kiitos, kiitos. Joo, tiedän totta. Kiitos. No niin. Koitetaan jaksaa itse samaa verran kuin tähän mennessä on mennyt. Ja sitten pikkusen eteenpäin. Niin ja sittenkin vähän vielä yli. Joo. Ja niin. Sitten ollaan kohdalla. Sitten ollaan kohdalla. Joo. No, kato se. Otetaanpa tänne vähän isoa.